Koelu! Rauhassa se ei päällä. Rauhassa päällä. Syvälle vaan. Syvälle vaan, hyvä. Päähaltu. Yes. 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 Jalat pysyy mukana. Ja päälle. Go. Ajetaan. Go. Hyvä. Ai. Rauhassa vaan, Nellu. Onko nyt paikka? Lattia ajaa kunnolla vaan. Rakentele sen rauhassa sen paikan sieltä. Hyvä. Jalka kunnolla lantiolle. Just näin! Päälle, käsitelle. Käsi ulos vaan, paino päälle. Hyvä, rauhoita vähän tilannetta. Käsi ulos sieltä vaan. Paino alhaalla. Kaikessa rauhassa, Ellu. Hyvä. Ja paino päälle. Polvi raskaasti maalle. Kiipeä. Yes. Ja huukit sisälle vielä. Yes. Rinne kiinni ja pidä siellä. Toinen jalka mukaan. Polvi mattoon. Hyvä, Ellu. Pisteet on 0-0. 4 minuuttia jäljellä, Ellu. Kaikessa rauhassa. Polvi pysyy raskaana koko ajan siellä. Ja huukit hyvälle. Ja mountti kiinni. Hyvä. Yes, keep the mount! Painoa hyvä! Anner Hukis hyvällä. Hyvä paine, ei ole vielä ollut pisteitä. Smash her! Hyvä. Kolmen ylittä vaan. Ja paino yes. päälle. Yes. Ajassa sinne. Positio kuntoon, Ellu. Ja. Go, Ellu, you're doing great, go on! Hyvä, Ellu, nyt vaan rauhassa. Positio kunnossa, pikkuhiljaa. Työnnä päästä! Paino alhaalla koko ajan, Ellu. Thunderhookin kiinni. Työnnä 3 minuuttia jäljellä, sä johdat, Ellu, 3-0. Et ihan rauhassa rakentaa tilannetta. Crossface! Lähet rakentaa vaan pikkuhiljaa sieltä, Ellu. Odotuksen paikka. Edistä se käsi sinne lähemmäs. Hyvä, anna mennä vaan! Uudistaa vaan, paino alhaalla päällä. Lanti on raskaana. Päästä! Työnnä päästä! Hyvä! Päälle. Ajat vaan. Ellu, toinen käsi, Ellu. Toinen käsi over. Sprawl. Sproolaa, Ellu. Sprawl. Ellu, sun toinen käsi. Kaulan puolelle. In the neck. Yes, the neck. And sprawl. Selkää. Kiire. Hyvä. Seuraa. 3-0 johdatellu, 2 minuuttia jäljellä, kaikessa rauhassa. Paketin kasassa, katsotte hookit sisälle. Try to get the hooks, yes, one hook. Hookit sisälle, yksi hookki on jo. Now the other one. Seuraa, paino päälle, underhookki. Underhook kielu. Syvä halfi! Aino raskaasti siellä. 1,5 minuuttia jälleen, sä johdat 3-0. Ota oma aikas. Nyt töitä. 3-0 on häviöllä. Nyt töitä. Swimpien suuntaan. Underhook kielu. Raskaasti vaan päällä. Lepää. Minuutti 15 jäljellä. Pikkuhiljaa kaivaa.
samalla vaan sieltä. Minuutti Maarien jäljellä. Minuutti jäljellä. Nyt työ vähän. Pikku hiljaa, mutta nyt lähdet vaan rakentamaan sitä paikkaa. Rakenna vaan kaikessa rauhassa. Nyt Maaria pois. Ja ohituspaikkaa myös täältä koko ajan. Go Laura! 3-0, 45 sekuntia jäljellä Ellu. Sieltä rakennetta käsillä ja paikkaa vielä painon päällä. Nyt räjähtävästi Maaria pois sieltä. Paino alas vaan, 40 sekkaa Ellu. 40 sekkaa. Raskaasti siellä. Pyörähän, pyörähän. Raskaasti koko ajan, 30 sekkaa Ellu, 3-0. 30 sekkaa Maaria, nyt pois. Jalat itsellä paino päällä, lähes katsoa ohituspaikkaa pikkuhiljaa. Katsoa underhookia myöskin. Siellä on underhook syvällä. Lähet vaan ajaa. 20 sekuntia Ellu. 3-0. Raskas lantio. Raskas lantio Ellu. 10 sekuntia. Pikkuhiljaa. Hyvä, siellä vaan paino alhaalla. 5 sekuntia Ellu. Kaikessa rauhassa vaan. Yes. Woohoo! Yes Ellu, yes! Up, up, up! Ylös vaan liikkeelle heti. Hyvä matsi oli.